Moi, mä oon Aapo ja mä oon 15-vuotias ja mä oon tänä kesänä täällä Porvoon kaupungilla henkilöstöyksikössä kesätöissä ja mä näytän teille, mistä mun työpäivä koostuu. Aloitan työt yleensä 8:00, ja täällä on liukuva työaika, niin saa aloittaa 8 ja 9 välillä. Työpäivä alkaa yleensä sillä. Avaan koneen ja katson, että onko mulle tullut mitään sähköposteja tai Teams-kokouskutsuja. Sitten kun se on tehty, niin mä alankin tekemään mulle annettuja työtehtäviä. Mun työtehtäviin kuuluu tietokoneella työskentelyä. Esimerkiksi tehtiin yksi päivä PowerPoint-esitys ja kerran tein tiivistelmään yhdestä haastattelusta. Olen myös päässyt kokouksiin henkilöstöyksikön ja muiden kesänuorten kanssa. Työpäivää mahtuu myös taukoja. Muihin työtehtäviin kuuluu muun muassa paperien kopioimista, pakettien viemistä. Ja vaikka näiden videoiden tekemistä. Mä hain tähän työn sen takia, että mä tykkään tehdä videoita ja työtehtävät kuulostavat mielenkiintoisilta. Parasta tässä työssä on tähän asti ollut se, että yksikään työpäivä ei ollut samanlainen ja aina ollaan tehty jotain uutta. Työkaverit on kanssa aina ollut tosi mukavia ja avuliaita uuteen työympäristöön tutustuessa. On ollut myös todella kivaa päästä tutustumaan työelämään, mitä siellä tehdään. Mitä sä luulet? Koska täällä on unelmien kesätyöpaikka.